Minä olen ratkaisukeskeinen psykoterapeutti Marja Hirvonen Kuopiosta. Mä oon valmistunut 20 vuotta sitten sairaanhoitajaksi ja opiskeluaika olin töissä perusterveydenhuollossa. Valmistumisen jälkeen siirryin erikoissairaanhoitoon, jossa olin pääosin psykiatrialla, suljetulla osastolla, poliklinikkatyössä ja kriisityössä. Viimeiset 4 vuotta mä oon ollut päätoiminen yrittäjä psykoterapiapalvelun Mielenpajalla ja noin vuoden ajan on ollut toimitusjohtaja perustamassani koulutusyrityksessä Formaatio Oy. Mä oon kehittänyt yksinäisyyteen uuden ratkaisu- ja voimavarakeskeisen konseptin Minun tarina-valmennuksen. Minun tarina valmennus yksinäisyyteen on kehitetty Kuopiossa yhdessä henkilöiden kanssa, jotka koki yksinäisyyttä ja olivat motivoituneita muuttamaan sitä yksinäisyyden kokemustaan. Mulla oli viime vuonna 3 pilottiryhmää, joissa oli yhteensä 22 henkilöä. Heistä 16 oli naisia ja 6 miestä, ja jokaisessa näissä ryhmässä oli 2 miestä. Kaikki oli iältään yli 60-vuotiaita ja iäkkäin oli 88-vuotias. Minun tarinan valmennus on matalan kynnyksen valmennus, joka keskittyy voimavaroihin ja tulevaisuuden tarkasteluun, jottei elämää tarvitsisi viettää yksinäisyydessä. Nämä henkilöt, jotka osallistuivat tämän yksinäisyysvalmennuksen kehittämiseen, jatkotapaamisiin ja valmennuksen jälkeen itsenäisesti 2-3 viikon välein. Heidän kokemuksia voi käydä kuuntelemassa Formaation sivuilta sekä lukemassa erään osallistujan runon heidän kokemuksistaan. Suomessa noin 30% yli 16-vuotiaista koki itsensä koko ajan tai suurimman osa ajasta yksinäiseksi vuonna 2022 tilastokeskuksen mukaan. Ulkopuolisuutta koki 15% yli 16-vuotiaista ja etenkin iäkkäät koki itsensä ulkopuoliseksi. Yksinäisyys voi olla sosiaalista ja emotionaalista, ja etenkin miehillä yksinäisyyden kokemus on enemmänkin tätä emotionaalista. Britanniassa yksinäisyys maksaa vuodessa 11 380 € per yksinäinen ihminen, ja Hollannissa yksinäisyys aiheuttaa 8,1% terveydenhuollon kustannuksista. Ne haitat, mitä yksinäisyys tuo tullessaan, on masennus- ja ahdistusoireita, uni- ja muistivaikeuksia, painonhallinnan ongelmia, käytöshäiriöitä, syöpä, sydän- ja verisuonisairaudet lisääntyy sekä kuolleisuus kasvaa. Tunteena yksinäisyys koetaan kuin kova kipu. Tässä on erään osallistujan kokemus, kellekä tämmöinen yksinäisyyteen Minun tarina valmennus olisi suositeltavaa. Hän ajattelee, että niille ihmisille, jotka ovat jumittuneet yksinäisyyteen, josta ulospääsy vaati juuri tämän tyyppistä sysäystä katkaista tuo kierre. Minun tarina yksinäisyysvalmennus on siis matalan kynnyksen valmennus, joka toteutuu suljetussa ryhmässä, jossa on maksimissaan 8 henkilöä. Me työskennellään tuossa suljetussa ryhmässä yhteensä 12 tuntia, mukaan lukien siis lounastauko ja mukavat kahvitauot siinä. Me ollaan siinä yhdessä ryhmässä, tehdään pari töitä 6 eri teeman kanssa, yhteensä 2 päivää. Ja ohjaajana on toiminut näissä pilottiryhmissä minä, eli yhden ohjaajan vetämänä pystyy toteuttamaan tämän työskentelyn. Ja valmennuksen jälkeen tosiaan on muodostunut Minun tarinan verkosto, joka kokoontuu Kuopion keskustassa 2-3 viikon välein. Lisäksi näillä henkilöillä, jotka osallistuivat tähän Minun tarinan valmennuksen kehittämiseen, heillä oli käytössä yksilötyöskentelyssä verkkokurssi. Verkkokurssi auttoi heitä hahmottamaan niitä asioita, joita he ei siinä ryhmässä välttämättä halunnut tuoda sitten esille. Joillakin ei ollut mahdollisuutta käyttää tätä verkkokurssimateriaalia, niin heillä oli sitten paperiversiona nämä tehtävät. Näissä tehtävissä ei ollut oikeita eikä vääriä vastauksia, enkä minä myöskään tarkistanut niitä vastauksia, vaan ne oli ihan heidän henkilökohtaiseen käyttöön tarkoitettu ja heidän omia pohdintojaan siitä yksinäisyydestä ja siitä, mitä on, kun puhutaan ratkaisu- ja voimavarakeskeisestä menetelmästä.
Minun tarina-valmennus on siis matalan kynnyksen valmennus, johon ei tarvita niitä masennus- ja ahdistusdiagnoosia tai lääkärin lähetteitä, koska kyseessä ei ole terveydenhuollon palvelu, vaan valmennus yksinäisyyteen. Ja tässä on osallistujien kokemuksia siitä, mitä he sai tästä minun tarina-valmennuksesta. Juuri mitä halusin: yhteisöllisyyttä, jatkuvuutta, yksinäisyyden voittaminen. Ratkaisu ja voimavarakeskeisyys ovat toteutuneet tässä pilotissa. Uusia ystäviä, hyödyllinen ja koko pajasta jää hyvä maku suuhun. Formaation sivuilta voi käydä lukemassa heidän kokemuksiaan sekä näitä podcast-nauhoitteita voi käydä kuuntelemassa, miten he on kokenut minun tarinavalmennukseen osallistumiseen. Ja tämä kuva kertoo myös siitä, miten tyytyväisiä he oli tähän yksinäisyysvalmennukseen. Ja tässä kortti, joka heidän mielestään kuvasi hyvin tätä valmennusta. Yhdessä kun olla saamme, parhaat hetket silloin jaamme. Ja vuosi sitten joulukuussa näiden kaikkien 3 ryhmän kanssa vietettiin sitten Nyytti-Kesti-periaatteella yhteisiä pikkujouluja heidän kanssaan, jotka pääsivät sitten paikalle. Ja tässä vielä yhden osallistujan kokemus minun tarina yksinäisyysvalmennuksesta. Minkälaista hyötyä siitä on ollut? Voisiko sitä kenties suositella muillekin? Ehdottomasti, sillä varmasti moni pystyy katkaisemaan yksinäisyyden kierteen ja saa elämänsä uutta sisältöä, joka antaa vireyttä elämään ja vaikuttaa ihmisen hyvinvointiin. Liian moni ei jaksa omin voimin tuota kierrettä katkaista, ja tässä on siihen hyvä mahdollisuus. Minun tarina yksinäisyysvalmennus on matalan kynnyksen ratkaisu ja voimavarakeskeinen konsepti yksinäisyyden vähentämiseen niille ihmisille, jotka on motivoituneita muuttamaan yksinäisyyden kokemustaan. Valmennus koostuu ryhmä- ja yksilötehtävistä. Ryhmä on maksimissaan 8 henkilön suljettu ryhmä, jossa työskennellään yhteensä 12 tuntia 6 eri teeman ympärillä ja yhden ohjaajan ohjaamana. Lisäksi on yksilötehtävät verkkokurssimuodossa ja henkilöt, jotka ei pysty kirjautumaan tai käyttämään verkkokurssia, niin heille nämä tehtävät on paperiversiona henkilökohtaiseen käyttöön. Pilottivalmennus on toteutettu yli 60-vuotiaiden kanssa, mutta valmennusmateriaali soveltuu myös nuoremmille ikäryhmille. Ja henkilöt, jotka on käynyt tämän ryhmävalmennuksen ja tehnyt yksilötehtävät, niin heidän yksinäisyys vähenee ja tulee sitä jatkuvuutta elämään, koska he pääsee sitten minun tarinan verkostoon mukaan, jossa on säännöllisesti tapaamisia sillä tutulla porukalla. Jatkossa on tulossa minun tarinan fasilitaattorikoulutus, koska yksinäisiä on noin 1 miljoona suomalaista ympäri Suomea, ei pelkästään täällä Kuopiossa. Minun tarinan fasilitaattorikoulutuksen kohderyhmänä on sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilainen, joka toimii yrittäjänä. Ja koska minun tarina valmennus on ratkaisu- ja voimavarakeskeinen uusi konsepti, niin edellytetään, että näillä koulutukseen osallistuneilla on ratkaisukeskeinen lyhytterapeutti koulutus siellä pohjalla ja työkokemusta ryhmien ohjaamisesta. Minun tarinan fasilitaattorin koulutuksen sisällössä me käydään läpi, minkälainen on tämä minun tarinan valmennuksen konsepti, mitä on käsitteenä yksinäisyys ja miten sitä yksinäisyyttä käsitellään sillä minun tarinan valmennusratkaisuja voimavarakeskeisesti ja minkälaista on voimavarakeskeisen ryhmän ohjaaminen. Tämä koulutus toteutuu 2 päivän koulutuksena. Yksinäisyyteen minun tarina valmennus on uusi ratkaisu ja voimavarakeskeinen valmennus, joka on kehitetty Kuopiossa yhdessä 22 henkilön kanssa, jotka koki yksinäisyyttä ja olivat motivoituneita muuttamaan yksinäisyyden kokemustaan. Ja heistä yli puolet jatkaa tapaamisia 2-3 viikon välein itsenäisesti Kuopion keskustassa. Jos haluat lisää tietoja tästä minun tarinan valmennuksesta, voit ottaa minun yhteyttä. Minä olen siis psykoterapeutti Marjo Hervonen Kuopiosta ja minun puhelinnumero on 045 80 58 338. Sähköposti on info@formaatio.com.
Lisätietoja minusta, usein kysyttyjä kysymyksiä minun tarinan valmennuksesta ja tulevista valmennuksista löytyy sivustolta www.formaatio.com. Kiitos.